Ensimmäinen biisi on tästä uudesta runokokoelmasta. Mä rakastan tätä stadia. Mä rakastan tätä stadiaa. Sen viemäreitä, yleisiä toiletteja, penkkejä, jotka jaan viimeisten sissien kanssa, tarinoita kuunnellen. Mä rakastan tätä stadia, sen yksityisiä paidenpesiä, puistoja, missä voin kujerrella polujen kanssa. Auringon säteet saavat taksit kimaltelemaan ja Hesarin hörhöt näyttämään yksinäisiltä sadhuilta. Nuoret bullit kaiffat istuvat polleina. Heillä on vielä rajaton, ajaton nuoruus ihassaan. Me vanhan liiton kuvet chitataan vähän syrjemmällä. Bamlataan vähän hiljempää, mutta ei anneta tuumaakaan periksi. Laukkuryssän elämää, baarista toiseen, kirjaa levyyn divariin, kybä femma bisseen, kama liikkuu. Laukkuryssä tapaa mielenkiintoisia ihmisiä. Hän osaa haistaa runoudesta ja kirjallisuudesta kiinnostuneen. Kaifa kehotti laukkuryssään, pignaa fymiin ja taikasienien tanssia. Ei joudu turkkikaniin eikä koirat kusen nilkoille. Mutta laukkuryssä uskoo runouteen ja rakkauteen ja ihmisten hyvään tahtoon. Punkhaus 78-79. Hernekeittopurkki räjähti spriikeittimen päällä jo ensimmäisen biisin aikana. Ei elämällä ollut kaavaa, ellet halunnut mahahaavaa. Punkhausin portilla makasi kuolevia spurkuja. Liekkimiesten tulet paloi yöllä tehtaan sisäpihalla. Kämpällä nukuttiin kuin Pohjoisnavalla, kelluttiin styroksien päällä, kuin jäälautoilla. Aamulla nuori punkkari lähti ruumisarkkuja sahaamaan. Laulettiin, ei tämä lama päähän käy, kun elämä oli yhden soinnun varassa.